Mistä tässä kaikessa sotilaallisessa pullistelussa on nyt kysymys? No Venäjän osalta varmaan kysymys on siitä, että heidän puolustusreforminsa uudistus on edennyt niin pitkälle, että heillä on kyky ja vara näyttää sotilaallista voimaa. Ja totta kai Ukrainan tilanne ja siihen EU:n ja Naton reaktiot niin aiheuttaa sen, että Venäjä haluaa osoittaa, että heillä on sotilaallinen voima ja se on heidän keinovalikoimassaan käytettävissä. Toisaalta tämmöiset harjoitukset niin on joka keväinen ilmiö. Helmi-maaliskuussa joka vuosi on iso sotaharjoitus jonkun sotilaspiirin alueella, samoin kuin sitten syksyllä se toistuu tuolla syyskuun korvilla. Siinä, että niitä keväällä niitä harjoituksia on, ei ole mitään tavatonta, mutta se oli tietysti erityistä tässä tapauksessa, että ne aloitettiin aika yllättäen sen jälkeen, kun Vladimir Putin, Venäjän presidentti, oli ollut poissa julkisuudesta noin 1,5 viikkoa. Hän tulee julkisuuteen ja on määrännyt täyteen sotavalmiuteen armeijan, niin tässä on jotain erityistä. No, se ei varmasti ollut sattuma, että Putin käytti tätä valtaansa asevoimien ylipäällikkönä, ja hänellä on oikeus käskeä tämmöinen valmiuden kohottamisharjoitus juuri sinä hetkenä, kun hän palasi takaisin julkisuuteen. Ja tämä on venäläisille normaali mekanismi, eli testataan joukkojen valmiutta käskemällä tämmöinen valmiuden kohottaminen, joka sitten jatkuu sotilaallisena harjoituksena. Niin, jos joku maa päättää järjestää sotaharjoitukset, siellä on yli 9000 sotilasta. Jos on yli 9000 sotilasta, niin Wienin sopimuksen mukaan siitä pitäisi 42 päivää aikaisemmin kertoa muille maille. Venäjä ei näin toiminut ja kuten kerroit, niin ei aina muu. Silloin kun on kyse sotilaallisista harjoituksista, jotka on ennakolta suunniteltu, niin silloin sopijamaat joutuvat noudattamaan tätä asiakirjaa, mutta se ei koske valmiuden kohottamista. Eli jostain puolustuksellisista syistä halutaan kohottaa sotilaallista valmiutta ja Venäjän mekanismiin kuuluu, että heidän sotilaallista valmiutta testataan aika ajoin ja he on ottanut tavaksi, että he aloittaa sotaharjoitukset valmiuden kohottamisella. Onko se sitten tämän sopimuksen kiertämistä vai onko se vain heidän mekanisminsa, niin sitä me ei tiedetä. Se on katsojan tai tarkkailijan omassa päätäntävallassa sitten. No, NATO harjoittelee myös. Venäjä ei toki ole ainoa osapuoli tässä kansainvälisessä jännittyneessä tilanteessa. Natolla on Norjan kanssa harjoituksia pohjoisessa, nyt alkaa Virossa. Onko länsimailla nyt erityisesti Natolla tapana aloittaa näitä harjoituksia ilmoittamatta? No kyllä yleensä NATO-maat ja sopijamaat ilmoittavat sotilaista harjoituksista ja 9000 sotilasta on varsin suuri harjoitusmäärä. Ja kovin moni NATO-maa ei yksinään tällaisiin lukuihin rauhan aikana pääsekään, eli heillä ei ole sen kokoisia harjoituksia. Se, että NATO harjoittelee nyt, on varmaan NATOlta reaktio Venäjän toimiin ja tuon Ukrainan kriisin tapahtumiin. Ja NATO on tietyllä tavalla herännyt, että he tarvitsevat tätä alueellista puolustusjärjestelmää, ja silloin kun sitä tarvitaan, sitä pitää myöskin testata. Sitä testataan, mutta minkälaisen viestin nämä testaajat lähettävät nyt NATO tässä tapauksessa? No, NATO lähettää viestin, että he on valmiita 5. artiklan mukaisiin toimiin, eli he puolustaa jäsenmaitaan kaikissa tilanteissa sotilaallisesti. NATO toi osoittaakseen tätä kumppanuutta Viron kanssa, niin Viron näitä panssareita. Minkälainen sotilaallinen merkitys niillä on? No, sotilaallisesti niillä ei ole toiminnallisesti juuri mitään merkitystä. Puhutaan vain muutamista yksilöistä. Lähinnä se on Yhdysvaltojen tämmöinen sympatian tai yhteenkuuluvuuden osoitus ja heillä on tämmöinen roadshow käynnissä, että he ajaa Baltian läpi takaisin sitten Saksaan tukikohtiin. Näillä ajoneuvoilla esittelee niitä matkan varrella ja se on lähinnä osoitus, että he on kumppania ja he on valmiita tukemaan tarvittaessa myös Baltian maita. Venäjällä näissä pohjoisen arktisen alueen harjoituksissa on 40 000 sotilasta. Oli alkuun ilmoitettiin, että niitä olikin 80 000. Yllättäen myöhemmin, tai en tiedä kuinka yllättävää se oli, mutta joka tapauksessa iso määrä sukellusveneitä ja ilmakalustoa. Miten tätä mittakaavaa voi verrata lännen harjoituksiin? No, se on valtavan kokoinen harjoitus. Mikään eurooppalainen valtio ei kykene vastaavan tasoisen harjoituksen toimeenpanemiseen. Ei mitenkään
niin kuin lyhyellä aikajänteellä. Ja se oli myös poikkeuksellista Venäjällä, tämmöinen harjoitusjoukon määrän kasvattaminen kesken harjoituksen. Sitä ei ole, se ei ole normaalia. Ja nyt olettamus on se, että he testasivat myös tämän harjoitettavan joukon kykyä tuki- ja huoltotoimien toteuttamiseen lisäämällä yllättäen myös harjoitusjoukon tietämättä sitä vahvuutta. Mutta tästä meillä ei ole tietenkään vahvistusta. Jonkinlaisesta lihaksien esittelystä tässä joka tapauksessa on kysymys, niin onko siitä erityistä syytä olla huolissaan? No, ei välttämättä. Kyllähän tämmöinen uhka tietysti muodostuu siitä, että on sotilaallinen kyky. Mutta sitten myös tarvitaan se poliittinen tahto sen sotilaisen kyvyn käyttämiseen. Ja tämmöisiä tahdonilmaisuja nyt ei poliittisen johdon taholta Venäjältä ole tullut. Ja kyllä sotilaan silmiin niin kyse on ei pelkästään pullistelusta, vaan myöskin sen mekanismin ja koneiston harjoituttamisesta. Arktisella alueella, meidän lähialueella on täysin uusi arktinen prikaati. Se on saavuttanut tällä hetkellä jonkunnäköisen taisteluvalmiuden ja sitä halutaan koettaa. Ja kun venäläisillä tämä mekanismi on valmiuden kohottaminen ja sitä kautta siirtyminen sotaharjoitukseen, niin me pidetään sitä kuitenkin aika luonnollisena. Toki tietysti seurataan ja valvotaan. No tämä, kuten kerroit, tämä sotilaallisen tahdon ilmaisu sieltä poliittisesta johdosta, sitä ei onneksi ole tullut, mutta nyt kun Krimin ensimmäistä vuosipäivää, siis Krimin Venäjän liittämisen ensimmäistä vuosipäivää Moskovassa juhlittiin, niin siellä olivatko sitten juopuneita kasakoita vai ketkä huutelivat, että Krim on meidän ja seuraavaksi Suomi ja Puola? Ei lähdetä siihen spekulaatioon, että tuliko käskyt, ohjeet huudella tällaista hallinnosta, mutta jos tällaista mentaliteettiä Venäjällä otetaan käyttöön myös hallinnossa, niin kumman on syytä olla enemmän peloissaan, puolalaisten vai suomalaisten? No molemmilla mailla on vahva itsenäinen puolustus. Puolahan on kehittänyt omaa sotilaallista järjestelmäänsä NATO-jäsenyysistä huolimatta ja varsinkin viime vuoden aikana, kun he on kokeneet tämän Ukrainan kriisin olevan todellinen uhka, muodostava uhkaa heille, he on kehittäneet sotilaista voimaansa. Ja Suomi taas on sillä tasolla, kun tiedetään, eli meillä on oma itsenäinen puolustus ja me luotetaan siihen ja olemme puolustuskykyisiä, mutta siinä on pieni tekijä venäläisten kannalta, että kumpi olisi helpompi. Puola on NATO-jäsen ja Puolan koskemattomuuden loukkaaminen on NATO loukkaaminen, sitä kautta Yhdysvaltain loukkaaminen ja siinä mielessä Suomi on se helpomman näköinen osapuoli. Se on viides artikla turvana tietysti, mutta Puola esimerkiksi on vahvempi sotilaallisesti kuin Baltia. Kyllä. Et sikäli nämä Puola-huudot siellä ei välttämättä ole se, mistä heidän kannattaa sotilaallisessa mielessä ei, aloittaa. Ei todellakaan. No, nyt kun on sotilasasiantuntija paikalla, Ukrainasta tulee harvakselta enää tietoja tästä niin sanotun tulitauon loukkaamisesta, mutta mitä siellä tällä hetkellä tapahtuu sotilaallisessa mielessä Itä-Ukrainassa? No tällä hetkellä niin tietysti kaikkein toivomus on, että tämä Minskin kakkossopimus, joka tulitaukoa edellyttää ja aseiden vetämistä sieltä taistelualueelta, että sitä noudatettaisiin. Sitä on rikottu jatkuvasti, ei enää raskailla aseilla, mutta kevyillä käsiaseilla ja taistelut siinä mielessä on käynnissä ja ihmisillä siellä on edelleen se kokemus, että he on sodassa. Ja kapinalliset eivät ole tyytyväisiä siihen, miten Ukrainan hallinto tarjoaa heille mahdollisuutta autonomiseen asemaan. He kokee, että esitys Ukrainan lakien mukaisista vaaleista ei ole oikeudenmukainen ja Venäjä edelleen minun mielestä saavuttaa sen tavoitteensa, että se pitää Itä-Ukrainan epävakaana, jolloin se sitten pääsee vaikuttamaan Ukrainan itsenäiseen päätöksentekoon. Siellä on nyt tyytymättömyyden ilmausta. Separatistit ovat olleet tyytymättömiä, kyllä, kuten kerroit, ja Venäjä on ollut tyytymätön Kiovan toimintaan. Minkälainen sotilaallinen valmius separatisteilla olisi nyt lähteä aseellisesti uudelleen taistelemaan? Todennäköisesti valmius on ihan sama kuin tuossa sydäntalvella, eli he kykenevät palauttamaan hyvinkin nopeasti, ei niin kovin kauas viedyt raskaat aseet sinne taistelulinjaan. Ja talven tilannehan oli se, että separatistit todennäköisesti Venäjän ainakin kalustotuella, niin olivat hieman niskan päällä, vaikka eivät päässeetkään etenemään. Vielä ihan lyhyesti tähän loppuun Ukraina-armeijatilanne. Sinne nyt tuli brittiläisiä sotilasasiantuntijoita neuvomaan heitä. Kyllä. Mutta minkälainen valmius
Ukrainalla nyt on vastannut tähän? Ukrainan asevoimat kärsii edelleen siitä, että 90-luvun lopusta lähtien he on laiminlyöneet asevoimiensa kuntoa ja ei sitä rakenneta muutamassa kuukaudessa. Heillä on valtavia talousongelmia, he ei saa ostettua sitä kalustoa, mitä tuolla aro-alueella tarvittaisiin valvontaan, noita ilmassa lentäviä valvontakoneita, panssarintorjuntaohjuksia, ilmatorjuntaohjuksia, pimeänäkölaitteita, tällaisia puutteita, ja silloin kun separatisteilla on näitä laitteita plus panssarivaunuja, niin Ukrainan asevoimat on vähän häviöllä. Toivottavasti niitä voimasuhteita ei enää tarvitse käytännössä testata. Kiitoksia. Kiitos näistä arvioista. Palataan pehmeä.